Vitsi, että on kuuma. Ja lääke. Ja tylsää. Mitä me hoksataan? Vaikka täällähän jos jotakin keksii. Niin, mutta mitä? Mutta onko se kuullut sitä Pauli-papista? Niin mistä? No sitä Paulista. No en oo kyllä kuullut. Siis sä oot täällä joku muutama 10 vuosi sitten niinku pappina sekä yövartijana. Oikeesti? Joo. On ollut. Se on niinku täällä vessarakennuksella kummittelee. Miksi sä sinne jäänyt jumitta? No kun tuo on niinku ollut ennen semmonen poikien rakennus, mitä se on aina vahtinut, kun käydä sitä ympyrää. Tää se purettiin, niin koska sitä 10 vuotta sitten. Niin tehtiin tommonen vessarakennus, niin se Pauli ei pitänyt ollenkaan sitä asiasta. Kun se niinku rakastaa paikkaa niin omaa kotia. Niin se ei ole se kummittelemaan niille, jotka tulee sinne vessaan. Niinku joskus hiljaisuuden jälkeen. Älä puhuu paskaa. Ei se mitään paskaa. Tiedätkö mitä? Me mennään tänään sinne. Siis oikeasti. Joo. Etkö uskalla? Pelottaako? Ihan kyse jostakin uskaltamisesta kiinni, kun mua ei vaan kiinnosta tuolla. Mutta mistä me mennään, kun me voidaan kulkea ovista? Mennään ikkunasta. Siis oikeesti tosi pelottavaa tällä. Kun et usko tarpeeksi siihen. Mulla on keino, millä mä saan sut uskomaan. Tehdään Vladimir. Että et tosis. No joo, mä pelottaako sua? Antti mennä vaan. Kumpi kuva aloittaa? Sano sä. Vladimir, Vladimir, Vladimir. Noin. Ei mitään.